Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraani tänään on Joona Savolainen. Tervetuloa Joona. Kiitos. Sinun nimesi on Savolainen ja sieltä syntyisikin. Enää tänään asu Savossa, mutta kerropa vähän minkälaiseen perheeseen synnyit ja miten elämä lähti eteenpäin. Joo, no minä olen tosiaan tämmöinen tuplasavolainen. Savolainen sukunimeltäni ja tosiaan savolainen sukujuuriltani ja siellä koko lapsuuteni asunut. 93 synnyin tosiaan Kuopiossa. Ihan uskovaisille vanhemmille siinä ja sain mukavan, ihanan lapsuuden siinä. Ja sitten 2001 muutettiin, kun olin 7-vuotias minä, niin muutettiin Israeliin ja asuttiin vuosi siellä. Iskä oli Libanonissa rauhanturvahommissa ja minä ja pikkusiskoni ja äitini asuttiin Jadashmonan kylässä lähellä Jerusalemia siellä. Pysäydytäänpä tähän. Aika yllättävää, että noin nuorena lähdette sinne. Miten tämä syntyy ja millä tavalla se ohjautui? No iskeni oli ollut tosiaan yhden kerran aikaisemmin rauhanturvahommissa ja hänelle tuli sydämelle, että hän haluaa vielä toisen kerran lähteä sinne ja me muu perhe oltiin siinä täysillä mukana ja siitä jäi itselle jotenkin todella ihana kuva ja niin kuin sain niin kuin sydämeeni semmoisen Israelin rakkauden jo silloin. Sä olet minkä ikäinen? 7 vuotta oli 7 vuotta, joo. Mutta kuitenkin niin iso, että sä pystyt imemään sen. Kyllä. Äitini sanoi, että mä luvin paljon ikuisia kertomuksia siellä. Okay. Ja olin monesti sanonut sitten äitilleni, että hei, nämä asiat, Jeesus käveli tässä lähellä. Ja mä niin kuin ymmärsin sen jotenkin ja Israelin merkityksen ja kaikki siinä. Niin se oli mahtavaa kyllä. Että. Aivan. No sitten sä kävit koulut normaalilla tavalla. Ja. Juuri näin. Normaalilla tavalla muutettiin sen Israelin reissun jälkeen Nilsiään. Meidän suvun maille isäni rakensi sinne taloon meille. Ja siellä sain nuoruuden minä viettää. Kyllä. Joo, no sitten kun tulit aikuiseksi, alkoi tulla asioita, jotka nyt jälkeenpäinkin voi sanoa, että oli aika yllättäviä. Ja jossa sinun henkesi oli menossa. Kyllä. Kävit kuoleman rajalla. Kerro, mitä tapahtui. Tämä on sen verran huikea tarina, että se on hyvä nähdä ja sitä kautta myöskin, mitä Jumala toimi. Joo. Minä 2013 kesäkuussa pääsin armeijasta ja minun elämäni muuttui kyllä totaalisesti 22. joulukuuta sitten samana vuonna eli 2013. Minun serkkuni Justus hänen perheensä kanssa oli tullut edellisenä yönä silloin 21. päivä joulukuuta meille käymään. He tulivat yleensä aina lomilla meille, kun olivat meiltä päin Nilsiästä kotoisin myös. Niin Justuksen isoveli oli menossa naimisiin uutena vuotena ja halusimme lähteä tämän Justuksen kanssa niin Nilsiän keskustaan 15 kilometrin päähän niin suunnittelemaan näitä hääjuhlan ohjelmistoa. Ensi lumi oli satanut silloin justiinsa yöllä maahan ja oli todella märkä keli. Ja me puolen päivän aikoihin sanottiin vanhemmillemme heipat siinä ja minä lähdin meidän Volkswagen Transporterilla ajamaan kohti Nilsiä ja minä kerkisin vähän alle kilometrin ajamaan, kun minun autoni oli lähtenyt vesiliirtoon siinä pienessä alamäessä, mutta kevyessä vauhdissa, niin, ja vastaan oli tullut hiekotusrekka juuri siinä. Tämä transporterihan oli täysin vastaan tuleva siinä, niin suuri massaero näissä autoissa ja minun transporteri oli monta metriä taaksepäin sen törmäyksen voimasta pompannut. Justus serkkuni menehtyi tässä kolarissa heti paikan päälle ja minunkin lähtöni oli todella lähellä. Tämä niskaani oli tullut erittäin kova tämmöinen ruoskaisku siinä tämän törmäyksen vaikutuksesta ja ylimmät nikaamani murtuivat niskasta. Tämä auton moottori tuli jalkaani ja murskasi minun reisiluun monesta kohtaa ja samoin polvilumpio meni täysin rikki ja
myös jalkapöytäni luut menivät rikki tässä tilanteessa. Tilanne oli siis, olin aivan lähellä kuolemaa minäkin siinä, mutta jotenkin... Taju niin, meni kuitenkin. Taju meni kyllä heti siinä. Siinä oli tämä hiekutusrekkaan kuski oli tosiaan heti hälyttänyt apua. Ja tämäkin on siis aivan Jumalan ihme, että niin nopeasti, reilussa 10 minuutissa oli paikalle tullut ambulanssimiehistö. Ja tämä ambulanssimiehistö, heillä ei ollut mitään tekemistä siinä vaiheessa. He olivat ollut ihan rauhassa odottamassa seuraavaa tilannetta. Ja heitä oli ollut myös niin kuin ekstra miehistö tässä ambulanssissa. Ja he tulivat siihen paikalle. Ja he olivat paikallisia kavereita siellä, tuntivat minut siellä. Niin siellä tosiaan minun pelikavereita oli paikalla ja he pitivät minun niskaani. Niin kuin, koska koholla siinä, että tosi, tosi hienosti toimivat siinä. Ja sitten myös tuo lääkäri lennätettiin helikopterilla Kuopion yliopistollisesta sairaalasta siihen paikan päälle todella nopeasti. No. Minut tosiaan laitettiin heti hengityskoneeseen ja vietiin tosiaan sinne sairaalaan Kuopioon. Ja niin kovat kivut ja kaikki, että minut oli pakko vaivuttaa anestesia uneen, eli lääketieteellisen koomaan, jossa olin sitten pari viikkoa. Kyllä. Mm-hmm. Joo, ja sitten kun sairaalassa tutkittiin ja löydettiin kaikki nämä paikat, niin niitä oli melkoisesti. Niitä oli melkoisesti nämä minun fyysiset jalan vaivat olivat esimerkiksi pientä siihen nähden, että tosiaan niska oli murtunut kahdessa kohdasta. Ja sitten myöskin minun aivoistani löydettiin paljon tämmöisiä veren purkaumia. Eli siis minulle todettiin erittäin vaikea-asteinen diffuusi aivovamma. Ei osattu sanoa, että kun minut herätetään sitten siitä koomasta, että missä kunnossa minä herään siitä. Ja mäkin olen näin tällaisia diffuusia, mitä mä sanoisin, jolla se edelleen on ollut, se on todella ikävä ongelma. Koska siinä on tietysti variaatioita monenlaisia, mutta silloin kun aivoissa tapahtuu todella järkyttävää, niin nehän yleensä kestää sitten melkein kuolemaan asti. Juuri näin. Joo. Mutta tosiaan minulle sitten tosiaan siinä minut leikattiin ja minun niskani jäykistettiin titanilla. Sinne laitettiin titaniumi tuohon reilu 10 senttiä, eli jäykistettiin niska siinä ja samoin jalkaani polvilumpio rakennettiin uudelleen ja reisiluunin viereen pistettiin titaaniputkea siihen. Ja minä olin huhtikuun loppuun asti, eli reilu 3 kuukautta olin siellä sairaalahoidossa. Kuinka kauan sä olit tajuttomana siinä? 2 viikkoa minua pidettiin tajuttomana siinä hengityskoneessa tosiaan. No kun siitä sitten tuli tajuihin, niin mitä sä ajattelit? Minulla oli erittäin kovat kipulääkkeet, opiattilääkkeet päällä ja aluksi minä en ymmärtänyt tilannetta ollenkaan. En ollut tässä maailmassa kyllä oikein ollenkaan. En uskonut oikein, että mitä on tapahtunut ja en ollut tässä tämän maailman niin kuin, en ollut kartalla yhtään. Aivan. Mutta siltikin minä, Jumala oli koko ajan läsnä, vaikka itse ei tuntunut olevan läsnä tässä tilanteessa. Herra piti huolen koko ajan ja hän, esimerkiksi minun vanhemmat, vaan hekin olivat paikalla koko ajan. He olivat lähellä, kävivät joka päivä luonani ja semmoinenkin hauska juttu, itse en tätä muista, mutta äitini oli sanonut, että kun minua herätettiin siitä anestesia unesta, niin minä olin erittäin käheällä tämä hengityskoneen turruttamilla äänihuulilla, niin olin psalmi 23
sanoja, jakeita, vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä peltäisi mitään pahaa. Mä olin näitä lausunut siinä. Mä uskon, että tämäkin niin kuin, pyhä henki on niin kuin, antoi näitä sanoja mulle siihen tilanteeseen, että rauhoitti minua ja niin kuin, Herran läsnäolo huoku näistä kaikista asioista. Mä uskon näin, että sun olemus siinä näkyy sitten, jotka kävivät sinua katsomassa, koska siinä oli valtava Jumalan läsnäolo. Mulla tuli ihan valtava virtauksia, kun sä kerrot tästä. Tiedän, että siinä on ollut Jumalan pyhä henki voimallisesti välittämässä myöskin niille ihmisille rauhaa, koska hehän olivat tietysti pelkotilassa, kun he näkivät sinun kuolevan ruumiissa. Juuri näin. Joo. Juuri näin. Ja pikkuhiljaa, kun minut sitten herätettiin siitä, niin mulla tosiaan oikea puoli kehosta, niin aluksi luultiin, että onko se halvaantunut, koska tämä viottunut niskanikama oli painanut selkäydinkanavaa sen verran, että se aluksi ei toiminut, mutta pikkuhiljaa pikkurilli lähti liikkumaan ja siitä alkoi kuntoutus, että saisin takaisin niin kuin kuntoni jälleen hyväksi. Sitten kun sinä olit jo täydessä ymmärryksessä ja pystyit puhumaan, niin varmasti siellä kävi sinua katsomassa ja sairaalahenkilökuntaa myöskin kontaktoit siinä, niin pääsitkö sinä siinä jo sanomaan, että Jumala on ollut sinun kanssasi? Kyllä varmasti siinä vaiheessa itse en, minulla oli vielä tosiaan, kun minulla oli ne kovat kipulääkkeet ja tämän iskun voimasta minun lähimuistini ei käytännössä toiminut edes siinä alkuun todella, mutta silti minä tilanteessa kuulemma, joka tilanteessa olin ollut täysin tietoinen ja läsnä, niin kuin, mutta sen jälkeen oli niin kuin, muistista oli hävinnyt kokonaan tämä tapahtuma. Aivan. Ja sitten puoli vuotta suurin piirtein tästä onnettomuudesta minä kävin näissä tämmöisissä neuropsykologisissa aivotutkimuksissa. Ja tästä minulle todetusta erittäin vaikeasta diffuusista aivovammasta ei ollut jäljellä. Sain terveen paperit niin sanotusti aivoissa. Se on Jumalan ihme, koska tämä ei lääketieteen normaalilla menetelmillä kyllä parane. Juuri näin. Että se on sellainen että ajatteleko näin jälkeenpäin, että miksi Jumala paransi sinut? Mitä sulle tulee mieleen? Kyllä se on jotenkin kirkkaana minun mielessäni, että miksi Jumala paransi minut? Koska minä olen saanut täysin uuden elämän. Mä saan olla todistuksena ihmisille Jumalan rakkaudesta ja Jumalan voimasta, hänen parantavasta, muuttavasta voimastaan. Aivan. Ja minulla tuntuu, että minulla on tehtävää täällä maassa. Aivan. Mutta Jumala on antanut siinä tässä matkan varrella sinulle myöskin, näin ymmärsin, hyvin rakkaan vaimon. Kyllä. Hannele vaimo, menimme 2019 naimisiin ja hän on suuri siunaus minulle kyllä. Aivan. Eli Jumala on antanut asioita, jotka vie sinua tässä eteenpäin, kun sä oot nyt sitten siirtynyt, voisiko sanoa, evankelistan tehtäviin. Kyllä, näin tuntuu kyllä, että mulla on suuri todistus Jumalalta ja haluan jakaa sitä ihmisille ja erityisesti viedä evankeliumia eteenpäin. Joo, sä oot monella tavalla, mutta yksi työmuoto sinulla on kadulla julistaa Jeesuksesta. Kyllä. Sä oot nähnyt siellä nyt monenlaisia ihmisiä ja varmaan nuoria erityisesti ehkä tavoittelet. Niin käypä läpi, minkälaisia oot tavannut ja mihinkään suuntaan on tässä Suomessa nyt menty näillä alueilla. No kyllä Suomessa on tarvetta evankeliumille todella paljon. Että kadulla näkee paljon erilaisia ihmisiä ja myöskin olen huomannut se, että teen myyntitöitä ja käyn urheilemassa kuntosalille ja golfaamassa, niin arjen evankeliumi. Minä pystyn kohtaamaan ihmisiä työpaikalla, pystyn missä vain olen. Ja kyllä ihmisillä on kiinnostusta näihin asioihin ja heidän pitää kohdata heidän omalta tasoltaan siitä. Onko jotakin tällaisia
yksittäisiä esimerkkejä siitä, minkälaisia kohtaamisia sinulla on ollut? Joo. Esimerkiksi yhden vanhemman ihmisen kanssa niin golfkentällä viime kesänä tässä, niin olimme siinä samassa lähdössä ja juttelimme niistä näistä ja otin tuttavuutta hänelle tämmöisenä letkenä savolaisena kuin minä olen. Ja sain hyvän kontaktin tähän kaveriin siinä ja kierroksen lopussa niin sanoin hänelle, että hei kuule, että mä oon uskovainen kaveri, että mä haluan, saanko rukkoilla sinun puolesta ja toivotin hänelle siunausta siinä ja hän oli, että joo, että kiitos, että oli todella, todella ihana kohtaaminen oli tämäkin. Joo, mun mielestä tämä on hyvä esimerkki siitä, että varmasti mitä Jumala haluaa meiltä kristityiltä. Kyllä. Että meidän täytyy, ei pitää kynttilä vakan alla, vaan tuoda se esiin ja kun tiedetään, miten ihmisen elämä muuttuu, kun Jeesus tulee Herraksi, niin siinä on molemmin puolinen. Se on se ilo sinulle ja sille toiselle. Just näin. Joo. Millä tavalla, onko sulla jotain säännöllisiä tällaisia viikoittain tällaisia katulähetysjuttuja vai? No ei ole tällä hetkellä, että ei ole mitään, mutta tuolle on kutsu sydämessä evankelioida ihmisiä kyllä. Että. Joo. Mm. Mitä sä oot ajatellut, kun nyt olet kuitenkin nähnyt sen, että tämä Suomi on kokonaisuutena luopunut Herrasta. Tämä on ollut joskus, niin kuin voi sanoa, kristitty maa, mutta nyt se ei ole tänä päivänä. Minkälaisia ajatuksia, mitä pitäisi tehdä, että tilanne lähtisi muuttumaan? Kyllä se lähtee meistä yksilöihmisistä ja uskovien täytyy viedä evankeliumia eteenpäin, olla missä me olemme, liikumme, ja koska ei kadun miehet eikä tavan ihmiset, ei he tule kirkkosaleihin, vaan meidän täytyy lähteä sieltä ulos ja viedä missä me olemme ja just arjessamme, läheisillemme, ystävillemme, kaikille, missä vaan liikumme. Joo, monta kertaa tavallaan niin kuin ihmispelko panee Paulan, että me arastelemme tai emme oikein osaa, miten me aloittaisiin. Sillä tavalla, pitäisikö tällaista valmennusta olla jotenkin enemmän ja helpommin saatavilla niille, jotka ovat vielä arkoja ja kokevat, että heillä olisi kiinnostusta viedä sitä, mutta eivät pysty? No varmasti se auttaisi kyllä asiaa. Ja jotenkin sitä niin kuin paloa ihmisten sydämiin ja hätää niin kuin kadotettujen puolesta, niin kyllä se olisi tärkeää varmasti. Joo. Tampereellakin, nyt kun lehtiä ja mediaa seurannut, niin siellä on tapahtunut aika ikäviä asioita, jopa tappoja ja yrityksiä monenlaisia. Millä tavalla sä luulet, että se on, miten se Tampereella ihmiset, että media on sen huomioinut? No kyllä varmasti huomioinut aika lailla ja sehän kertoo ihmisten hädästä ja ihmisten semmoista niin kuin huonosta voinnista kaikki. Joo. Nämä. Että. Mutta jos ajatellaan sitä, että kun kouluissa ei enää ole aamuhartauksia eikä paljon muutakaan jopa kiistelty, että voiko kevättutkinnossa laulaa jo joutui armas aikaa, että tämä on mennyt aika tavalla sillä tavalla syvälle tämä homma, onko meistä kristityistä, niin kuin voi sanoa, miehiä ja naisia nyt taistelemaan? Kyllä mä haluan uskoa niin, että meitä vielä löytyy ja itsekin niin Kuopiossa kristillisen koulun käyneenä niin sanoin, että se oli niin kuin erittäin hyvä, koska se lähtee lapsista, lähtee nuorista tämä asia, että kasvatuksella on todella tärkeä rooli ja niin kuin uskon, että meitä kristittyjä on vielä sellaisia, jotka haluavat taistella tässä. Mulla on sellainen hämärä mielikuva, että nyt Suomessa on monessa paikkaa kiinnostusta näistä kristillistä kouluista, että ne ovat niin kuin tavallaan lisääntymässä. Onko sulla tästä tietoa?
No itse asiassa kuulin justiinsa, että ollaan taas jollekin paikkakunnalle, niin että yritetään saada kristillistä koulua, ja olen kyllä niiden kannalla todella paljon, koska itselläni on niin erittäin hyviä kokemuksia kristillistä koulusta kyllä. Joo, niin kerropa siinä kristillisestä koulusta. Se on ehkä hyvä tietää, monet meidänkin katsojista eivät oikein tiedä, millainen se on ja minkälainen se vaikutus on nuoreen. Kyllä. No se on just niin kuin tässä sanoit, että nykykouluissa niin ei ole enää kristillistä vakaumusta, ei kasvatusta, joo, tällaista, mutta meillä oli aamurukouksesta lähtien kaikkia uskontotunnilla opetettiin Jeesuksesta, ja se oli niin kuin, sai kasvaa vapaana ja uskovana lapsena, ja nautin kyllä kovasti silloin kristillisestä koulusta pienenä. Joo, se on todella tärkeää. Mikä siinä on suurin este, että nyt ei tule vielä enemmän? Onko, miten se talouspuoli? Onko se on varmasti talouspuoli ja mitenkä tuet ja mitenkä valtio ja kunnat, mitenkä tukee. En toki ihan ole tietoinen kaikista niistä asioista, mutta luulisin, että nämä rahoitushommat, niissä varmasti on isoja. Oletko sä tavannut sinun koulusi oppilaskavereita, jotka siellä ovat olleet, millä tavalla heidän elämänsä on rakentunut, ja näkyykö niissä juuri se, että ovat käyneet kristillisen koulun? Kyllä. Muutamiin olen vähän pitänyt yhteyttä, ja kyllä heissä näkyy se selkeästi se niin kuin semmoinen kristillinen kasvatus ja niin kuin heidän he ovat minun ikäisiä kavereita ja tasapainoista elämää ja saavat elää. Niin. Joo, siis nämä on niin kuin avainkysymyksiä, jos ajatellaan, kun seurakunnatkin ovat menneet niin kuin kirkot, en sanoisi se tyhjiksi, mutta aika alas ovat monet menneet. Eli tässä ajassa näetkö, että tässä on näitä, mitä Raamattu puhuu lopun ajoista, tämä luopumus lisääntyy. Ja ennen kuin Herran päivä tulee, niin tapahtuu monenlaisia tällaisia asioita, jotka ovat ikäviä kristinuskossa. Ehdottomasti kyllä. Uskon, että lopun aikaa kohti tässä ollaan menossa. Ja Herran tulo on lähempänä joka aivan päivä. Mm. Joo. Miten nimenomaan tämä, millä tavalla sä otat vastaan tätä, näetkö sen, että nyt taistelun pitäisi lisääntyä ja olla äänenä ja kätenä ja auttavana tuolla maailmassa? Ehdottomasti. Taistelun pitäisi lisääntyä, koska vastustus lisääntyy koko ajan. Ja nämä Päivi Räsäsen tilanne ynnä muut, nämä ovat vain tämmöistä alkua kyllä. Että. Joo, ja juuri tämä, ihan että se on jo mennyt lainsäädäntöön juuri nämä mies-naiskysymykset ja tämän tapaiset asiat varmasti kristillisessä koulussa myöskin varmaan jollain tavalla nämä arvoasiat tulevat esille. Aivan varmasti. Kyllä meillä oli silloin, kun minäkin olen alastellut, ihan selkeät arvot siellä, ja se oli kyllä ihana kasvaa kyllä silloin semmoisessa ympäristössä. Onko joku sellainen esimerkki sinun elämässäsi, joka on sinua eniten ilahduttanut ja kannustanut ikään kuin olemaan Jeesuksen seuraaja? No täytyy sanoa, että kun olen saanut kertoa uskostani ystävilleni ja olen nähnyt ihan konkreettisesti, kun ystäviä on tullut uskoon ja he ovat lähteneet seuraamaan Jeesusta ja kuinka ihanaa ja saa olla niin kuin onnellinen siitä, että hei, mulla on uusi veli, mulla on uusi sisar tässä. Aivan. Se on parasta. Se on niin mahtava asia. Joo. Millä tavalla sulla on aikaa olla seurakuntatyössä Tampereella? Tampereella me ollaan vaimon kanssa, monessa eri seurakunnassa ollaan käyty tässä viime aikoina. Ja on todella ihanaa nähdä, miten on ystäviä ja tuttuja eri puolilta, eri seurakunnista. Ja se on, uskovien yhteys on todella tärkeää. Joo. Jeesus yhdistää. Jeesus yhdistää. Aamen. Kyllä. Mä jätän tässä, nyt on vajaa 3 minuuttia aikaa, niin nyt mä annan sinulle, kun sä oot evankelista ja tapaat ihmisiä, niin nyt sinulla on mahdollisuus meidän katsojille suoraan puhua kameraa. Ole hyvä. Rakas ystävä,
rakas katsoja, sä olet kuullut nyt tässä vähän, mitenkä Jeesus on saanut koskettaa minua, kuinka mä oon saanut kokea hänen rakkauttaan, hänen muuttavaa, hänen parantavaa voimansa. Hyvä ystävä, jos sinä haluat kokea tätä samaa, jos sinä et ole ottanut vielä Jeesusta vastaan elämääsi, niin tänään on se päivä. Rakas ystävä, Jeesus sanoi, että hän kolkuttaa sinun sydämesi ovella. Ota hänet vastaan. Et tule katumaan sitä. Ota Jeesus vastaan sinun henkilökohtaisena pelastajanasi, vapahtajanasi, parantajanasi. Saat tulla meidän uskovien perheeseen. Sinulla saa olla siskoja ja veljiä ympäri Suomea, ympäri maailmaa. Tule joukkoomme. Rukoiletko vielä meidän katsojen puolesta lyhyesti? Joo. Rakas Jeesus, kiitos, että näet joka ikisen katsojan, joka katsoo tätä ohjelmaa. Kiitos Herra, että minun elämäni, Justuksen elämä saa vaikuttaa ihmisiin. Jeesus, kosketa jokaista katsojaa, joka näkee tämän ohjelman, Herra. Auta yksinäisiä, auta sairaita, Herra. Pelasta. Tule, Herra Jeesus. Aamen. Kiitos, Joona, tästä voisi sanoa hyvin avoimesta, jossa sä toit esiin sydämesi syvyyksistä sen kolarin tapahtuman. Ja niin kuin sanoit, se psalmikohta, että ei kukaan ole niin alhaalla, että siellä Jeesus olisi ja hän parantaa. Ja sä oot nuori perheen isä, niin teillä on paljon aikaa yhdessä vaimosi kanssa tehdä evankeliumin työtä ja tuoda ilosanomaa Tampereelle ja muuallekin, missä kaikkea sitä tarvitaan. Herra, siunatkoon sinua ja lähipiiriäsi. Aamen. Aamen. Kiitos. Kiitos oikein paljon, että tulit tänne ohjelmaani. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, niin lähde tukemaan sen tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Tai lahjoita ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos lahjastasi.